Minä luulen, että Suomen markkina oli otollinen tällaisen energiavision tilaisuudelle, koska tämä suuri mittareiden asennusurakka on tehty ja nyt tarvitaan näkemystä tulevaisuuteen, miten tätä infrastruktuuria hyödynnetään, niin ajankohta on mitä loistavin ajatella seuraavaa sukupolvea ja samalla sattumoisin aidon täyttää 10 vuotta, niin nämä olivat hyvät syyt tälle seminaarille. Minä henkilökohtaisesti odotan tältä päivältä aktiivista keskustelua, uusia ideoita ja ikään kuin sellaista alkusykäystä tälle kehitykselle, mistä tuo nyt puhuu. Joo, kun kutsu tuli, niin on ihan mieluisa kutsu. Aido on tärkeä kumppani meille ja nyt kun Aidon täyttää tässä 10 vuotta toiminnassa, niin vielä parempi pysähtyä ja katsoa sitten, miten AMR-alue jaksaa ja etenee. Että ihan miellyttävä tilaisuus tuossa. No, luulen, että varmaan energiatehokkuus ja energiasäästön näkökulmat on vahvasti esillä, joita sitten edesautetaan. Ja tietysti sitten varmaan kustannustehokkuus, tämän tyyppiset on verkkoyhtiöille itsessään tärkeitä asioita. Palvelu, sähköinen asiointi, tämän tyyppiset asiat tulee siellä myöskin vahvasti mukaan. Eli mennään tämmöiseen digitalisoituneeseen yhteiskuntaan entistä pidemmälle. Ja verkkoyhtiö on osana sitten siellä taustalla myöskin vaikuttamassa. Älykkäät ratkaisut, joissa mittari on se keskeinen osa, niin varmaan on fokuksessa tänään. Ja uskoisin, että kuulemme hyviä esityksiä, että miten sitä on toteutettu Suomessa ja muuallakin. Olen koko ajan ollut kiinnostunut Aidonin tästä tarinasta. Se on hyvin mielenkiintoinen ja sitten ehkä ajankohtaista se, että meillä on tämmöinen strategiapohdinta siellä menossa. Ja tämä on yksi sopiva kappale tähän, että miltä se tulevaisuus näyttää. Vähän niin kuin toimintaympäristön kehitysasioita. Mutta oikeastaan se, että mikä on mahdollista, niin se on vähän niin kuin se on liiketoimintakysymys, mikä on kannattavaa ja sitten se on myös, että hoksataan ajatella, että mikä on mahdollista. Varmasti käytössä on 10 vuoden päästä paljon sellaisia asioita, joita ei ole tänä päivänä vielä edes keksitty. Aikaisemmin vain ajateltiin, että kunhan saadaan energiatiedot, niin se on riittävä asia. Nyt ajatus on muuttunut toisenlaiseksi, että sieltä saadaan huomattavasti paljon enemmän tietoa. Sitä voidaan hyödyntää huomattavasti tehokkaammin. Ja niin kuin kaiken kaikkiaan tämä mittareilta saatava tieto on niin kuin hyvin isommassa roolissa verkkoyhtiön jokapäiväisessä toiminnassa kuin aikaisemmin oli. Ihan hyvä juttu, että katsotaan pikkusen niin kuin kauemmaksi tulevaisuuteen. Oikein miellyttävä päivä, hyvät puhujat, hyvät esitykset. Mielellään olin kuuntelemassa. Aidon kumppanina teknologiat kehittäjän on ollut erittäin merkittävä meille, koska tätä toimialakohtaista osaamista ei meidän oman kirjoituspöydän takana ole olemassa, eikä se sinne synny ilman kumppaneita.
Aidon on ollut erittäin hyvä tässä keskustelussa, olet kotimainen, hyvin osaava, kompetenssia löytyy, mutta riittävän pieni nopealiikkeisiin ja ajan myötä tuotteen kehittämiseen. Yhdessä puhuminen porukan kanssa, niin se synnyttää useammin erilaisia ajatuksia, jotka on sillä hetkellä saattaa tuntua vähän kauaskatsoisiltakin, mutta jos useampi on sitä mieltä, niin ajatus lähtee ja toiminta suuntaamaan siihen suuntaan. Eli näen erittäin hyvänä tällaiset tilaisuudet, ja varsinkin jos siihen liittyy tämmöinen 10-vuotisjuhlatilaisuus vielä, niin entisestään. Kyllä tärkeää tämmöisessä tilaisuudessa, että ihmiset pääsee jakamaan mielipiteitä. Me kuullaan niitä näkökulmia erityyppisistä lähtökohdista. Niin kuin tänään kuultiin Energiavirastolta, me kuultiin verkkoyhtiöltä, jopa Norjasta. Ja saadaan niin kuin näkemystä siihen omaan tekemiseen ja kuullaan, miten muualla on tehty. Ja voidaan jonkun verran niin kuin jakaa sitä ajatuspohjaa. Ja meille se on tietenkin arvokasta sitä jatkokehitystyötä varten. Me ollaan vasta tämän kehityskaaren alussa.